Nyt me tehdään tää toinen osa muuttoflogia ja aletaan ottaa näitä pois täältä seinältä. Julisteita siis. Ne on sinitarrolla kiinni. Mun pitää olla niin varovainen, koska ne on niin hienot. Mä en halua, että nää menee rikki. Ne sinitarrat voi jättää niihin kiinni sitten. Joo, tähän ensimmäinen. Sitten se laitetaan tonne. Noin. Sitten toinen. Vaikeeta. Sitten vielä tää. Siihen nyt jäi vähän. Ei se haittaa. Meillä on vielä loppusiivous edes, niin siellä voidaan siivoa. Se on hieno. Nämä kaikki kivoja ja sopii yhteen. Sitten minä täällä näin otan tätä pois. Ois voinut kuvassa. Tää onnistuu näinkin. Varmasti. Se oli helppo ottaa pois. Ei herra jumala. Mitäs sitten? Sitten Toi. mä otan ton pois. Tai Mä voin siis kuvaa sen. mikä tää on? Taulun pois. Näin. Se oli helppo. Oliko se vaan tolleen? Joo. Tää ei mahu tähän, niin tää menee kädessä sitten. Unisieppari veke. Saatko sen? Hyvä. Nyt meidän tommonen hieno kissataulu. Se on niin söpö pinkki. Mä en oo varma saaks mä tota koukkuu. Okei, hyvä. Sitten tuolla on vielä toinen. Löys hyvän paikan. Jep. Voi herra jumala. Voi herra jumala. Simpa. Teemu ottaa noisen leegot tuolta. Ja tosiaan mä keräilen petsejä ja sit prätsejä. Ja Teemu keräilee noita leegoja. Tai en mä tiedä keräile se enää. En mä enää. Mut noi on sun keräilykokoelmaa kuitenkin. Joo, näitä vaan ihan. Ne on hienoja. Mut joo, musta on tervettä, että keräilee jotain, koska meillä on tulossa vielä Tässä tämmönen kotka, haukka, mikä Se on ei hieno. tää on. Onks tehnyt nää kaikki itse? Siis ohjeiden mukaan. Niin, en mä osais. Ai niin, mä oon tänään 34 plus 4 viikoilla, eli 35. Tässä on uusi. Tämmönen vähän pienempi. Se on kiva. Yes, hyvin kivat värit. Tuossa on meidän kissa. Sukka on tippunut näköjään tuolta. Mikä toi on? Teline ja sitten pyykkiteline. Joo, no on kohta. Otetaan magneetit pois. Tää on meidän reissusta, kun me oltiin Kroatiassa Makarska. Ja tässä on mun Legot ukkeli. Ja tää on Teemun joku tää. Mikä tää on? Mun kaveri, paras kaveri antoi. Niin, joo. Tosiaan, anteeksi tää kaos, mutta muutto. Niin tarkoitus on aina, että ottaa magneetin ulkomailta, kun menee jonnekin matkan muistoksi. Nyt Teemu ottaa noin mun hienot kortit tuolta pois. Äiti on tehnyt mulle noin 2 ja sitten mä tein ton yhden niitä. Ja niissä on tollasia joulujuttuja. Ne oli niinku joulukortteja. Ei kun mä oon tehnyt ton sulle. Tää oli mulle jo. Niin. Näin. Otetaan toi vielä pois tuolta. Ja otetaan noin henkaritkin sit. Ei noit saa ottaa, nämä kuuluu tänne. Ei, kun Ei mun vaan nää henkarit. Niin, noin. Noin. Se pois sieltä. Me ei voida tosiaan tehdä niin kun yli 15 minuutin video teille, niin kuin meidän yhteiskanavalla. Niin me tehdään pidempiä videoita mun kanavalle. Ja näin. Jos me saadaan selvitettyä se, että miksi me ei saada tehtyä pidempiä, niin mä ilmoitan teille jossain vaiheessa.
No niin, nyt Teemu ottaa tuolle senkareita. Jos nyt mitään ihmeellistä. Lopuksi me otetaan vielä nää, mutta me ei nyt kuvata sitä, koska tuossa on kaikkea edessä. Tässä oli tää meidän video. Toivottavasti tykkäsitte. Meidän kissa riahuu tuolla. Mut joo. Ajattelit sä sanoa jotain? Tilatkaa kanava, tykätkää ja Niin. menkää seuraa Iiriksen kanavaa. Tai tilaamaan kanavaa. Niin, tilaamaan. Ja käykää seuraa meidän yhteistä TikTok-tiliä. Teemu ja Iiris kans. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Moikka! Heippa.